Tää on ihana lämmin. Kuningasolo jotenkin. Eikä mä vahingossa voi laittaa laukkaamaan sitä. No voi. Mitä jos hevonen kompastuu? Sit se kompastuu. Uskallat sä mennä? Mua ei haittaa, jos mä tipun. No sitten sä saat mennä kans. Toi mun viimeinen haaste tehdä toi. Tervetuloa seuraamaan toista Nino Testaa-sarjan jaksoa. Tässä sarjassa mä testaan eri lajeja, jotta teidän ei tarvis. Voitte ehdotella kommenteissa, mitä mä testaan seuraavaksi. Mun muistikortti oli jotenkin korruptoitunut, niin tää video alkaa ehkä vähän oudosti, mutta se ei haittaa onneksi mitään. Ota hyvä asento ja nautin videosta. Tässä jaksossa meikäläni testaa ekaa kertaa ratsastusta. Tehdään silleen, että sä teet samaa, mitä Mila tekee. Joo. Sitten Mila harjaa tuolla heppaa. Sä saat täältä harjan. Ja siitä vaan harjaamaan sitten sitä. Meikä mä tänne ihan näistä. Tää on ihana lämmin. Kyllä niin onkin aika pieneltä näyttää. Tää painaa varmaan joku, no ehkä 600 kiloa. Tässä on sulle kaviokoukku. Kato ensin mitä Mila, Mila ohjeistapas kavioiden putsaus. Voit kädellä täältä näin. Sitten mä voit tästä. Täällä on sydän tässä. Onko tää tehty itse? Joo. Sillä on pari harmaatakin tullut. Joo, vanha poni. Tää on niin maailman paras poni. Se on paljon nähnyt. Siitä sitten vaan. Nosta. Teekö mä näin? Ihan. Entä jos mä asun johonkin hermaan? Tässä kohtaa on semmonen niinku vähän arempi ja pehmeämpi kohta, mutta tää on semmoista niinku, tää on niinku kynttä meidän ihmisillä. Jotenkin mä en oo niin rohkea tässä, kun mä pelkään, mä osun johonkin. Ja tää tehdään myös aina. Joo. Ja kaikille jaloille, eiku, onks nää jaloille, miksi näitä kutsutaan, kaviot? Joo, se että katsotaan, ettei täällä oo kiviä. Eiks tuo hevosen kengitys, se on vaikee? No on se oma taiteenlajinsa kyllä se. Sen mä oon kuullut, että niihin omat tyypit. Joo. Onks tää? On, se on täyden. Hyvä. Pakko sanoa, että niinku, tosi rauhallinen toi hevonen. Pieni pelko, jos ollaan ihan rehellisiä, mutta tosi pieni. Lady on tosi kiva kiltti hevonen. Ja tää on semmonen heppa, että täällä voi mennä ihan niinku kokeneet ratsastajat ja ne saa tästä aika paljon irti. Ja sit ihan ensikertalaisen pystyy laittamaan selkää ja se niinku pärjää sen kanssa. Että on muuten kohta tullut se myyntiin, haluat ostaa? Voi harkita. Eikö hevonen muuten kuin pystyis? Joo. Sit laittaa vielä bootsit sille jalkaan. Joo. Nää on sitä varten, että joskus hevoset niin vähän niin kuin astuu omien jalkojen päälle, niin nää suojaa sitä. Tää on kyllä oikeesti niin kuin tosi lihaksikas hevonen. Tää on itseasiassa vielä ruipelohevonen. Mikä hevonen tää on? Tää on Puolan puoliverinen. Okei, okay. Mitä on eniten Suomessa? Suomen hevosia ja sitten Suomen puoliverisiä, FVB. Okei. Okay. Tää on koko näin. Satula menee näin päin. Meitä sä ikinä ilman noita? Tosi harvoin menee kuin satulalla. Sitten pistettiin kypärä päähän. Meikäläinen näyttää vähän ratsastajalta jo. Sitten ollaan valmiita menemään. Katso perusteita. Oot mä liian lähellä. Lähtökohtaisesti aina sille, sitten kun ratsastetaan, niin, niin kaksi hevosen mittaa pitäisi jäädä väliä. Turvaväli. No. Oi oi oi. Hevosen selässä. Pikkurilli sieltä. Täältä. Joo. Ja noin, ja sitten vielä näin, ja peukalla tulee tähän päällimmäiseksi. Tässä on aika mahtavaa tunne, jotenkin. On. Joo, tässä on sellainen niinku, en osaa kuvalla, sellainen niinku aika kuningasolo jotenkin. Mä kävelen sun vierellä eka, ja Mila voi kävellä vaikka edelläkin jo. Pikkusen painat jaloilla niinku sisäänpäin. Hyvä. Ai. Jos tuntuu, että haluat hakea tasapainoa, niin tästä vaan harjoitta kiinni tai tästä kaulasta kiinni. Ja mä ohjaan vähän näillä vai seuraa? Joo. Ja nyt seuraa mua. Joo. Mä kohtaan teille sellaisia tehtäviä, millä sä pääset vähän niinku itse ohjailemaan. Lady on tosi kiva, kiltti, heppa, niin. Mutta onhan se eläin. Se on, niin. Se on eläin ja hevoset on pakoeläimiä. Et jos ne jotain säikähtää, niin niiden reaktio on lähtökohtaisesti, että ne lähtee juoksemaan. Nyt mä päästän kokeilemaan kävellä tän yhden kierroksen ihan itseksesi siellä. Uraa pitkin. Sä näet se ura, mikä joo menee sieltä. Se kävelee ilman nyt. Tulee ihan sellainen. Siis muuten jos pitäis pysäyttää, niin vedät yhtä aikaa omaa napaa kohde molempia ohjaajia. Omaa napaa hitaasti. Joo! Pysähti. Toimi. Se tottelee. Ajatko auto? Menee pujottelee nää törpöt. Pujottelutehtävä näin niinku alkuun. Oliko se näin suoritettu? Miten jos menis aitaa tai estettä päin eikä käännä, niin meneekö se hevonen sitten päin vaan? No kyllä ne vähän tahtoo mennä, että sit vaan kolistelee ne niinku. Et se on niinku auto. Kuski se, joka sitä ajaa. Sä voit pysähtyä hetkeksi. Otetaan vähän välimatkaa. Teumilla uudestaan pujottelu. Sitten pujotetaan. Nyt mä koitan silleen, että mä en joo niin paljon perään, mä koitan silleen.
Pikku sä voit ottaa iällä vielä vähän, että saa olla vähän sitä tuntumaa. En mä tunne kukaan sen kireen. Joo. Nyt vaan annat pohkeita ja pidet kädet siinä. Se vähän miettii sitä, mutta ne on ihan oikein hyvällä kireydellä. Jos ajatellaan, että kohta otetaan vähän ravia, niin sulla on vähän parempi kontrolli siihen. Joo. Hyvä. Pistä vaan vähän enemmän. Akku loppu vai? Hevosesta. Voit mennä Milan perässä, että voitte ottaa tuon seuraavan pitkän sivun, niin voit kokeilla ravia. Voit alkuun mennä ihan vaan harjoitusraviin. Ja vedä vähän ohista. Hyvä! Hei! Aina vaan! Ja sen pitää hakea vähän sitä fiilistä siihen raviin. Teinpä vähän sitä nyt. Joo, nyt sä kevensit. Hyvä. Ja jalat pysyy paikalla, kädet paikalla. Koita pitää käsiä yhdessä kohtaa. Tiedosti, sieltä saa ottaa kiinni sieltä kaulasta ihan. Näitä sä oot jo ihan pro. Nyt se tuntuu aika niinku suju. Tai ehkä näkövaloja puhuu. Joo, keskity vaan. Sulla on aika syvällä sun jalka siellä alustimessa. Toi muuten sit kun toi onnistuu, niin toi on yllättävän kova reisille. Monihan luulee, että ratsastus on vaan semmoista, että kunhan vaistutaan kyydissä, mutta se on oikeasti tosi rankkaa. Varsinkin sitten kun osaa vielä vähän enemmän. Niin, eikä mä vahingossa voi laittaa laukkaamaan sitä. No voi. Tähän sujuu! Hyvä! Ammattilainen. Ammattimies. Kun sä oot nyt jo ainakin 15-20 minuuttia ratsastanut, niin eikö sä ole valmis hyppää esteitäkin? Joo. Ja katot vaan mitä Mila tekee. Sitä keskellä estettä. Noin. Mitä jos hevonen kompastuu? Sitten se kompastuu. Ensimmäinen hyppy. Ja sitten harjasta kiinni keskelle vaan. Hyvä Nino! Näin sitä vaan hypätään esteitä ehti ikalla kerralla. Se oli aika jännittävää, mutta kyllä mä luotin, että tää leidi pystyy. Ennen oli askis se, että onko ratsastus urheilu, niin kyllä tässä oikeesti niin tulee, lihakset menee toi, niin varsinkin reidet, kun tekee tota juttua. Ja silleen, niin kyllä tää on urheilu. Ja mä veikkaan, että sulla on huomenna sisäreidet tosi kipeät. Joo. Ottaa yllättävän paljon sisäreisiä. Joo, eli tää on niin ihan liikuntamuoto. Ja hyppy! Oi. Pistin sit pää tohon. Uskallatte mennä? Uskallatte mennä. Ja mua ei haittaa, jos mä tipun. No sitten sä saat mennä kans. Toi mun viimeinen haaste tehdä toi. Hyvä leidi, kyllä me tähän pystytään. Hyvä, se ei tehnyt mitään isoa ryhtyä. Mä koitan vielä uusi. No niin, jos täältä pieni. Oi, mä menin ohi. No niin. Harjasta kiinni. Ei haittaa. Ei haittaa. Kompasta vaan pikkusen omaa jalkaa, niin kaikki hyvin. Aika hauskaa. On kyllä hieno heppo. Ai niinku olla hevonen. Kunnon vauhti. Kuinkahan kovaa noi kulkee? Mun mielestä 60. Mä oon aina miettinyt, että jos olisi oma hevonen, sillä olisi kiva mennä missä vaan, niin miten noi menee? Periaatteessa joo, saa mennä. Jollain yksityisteillä metsässä joku saattaa olla kieltänyt ratsastuksen. Verrattuna julkisilla teillä saa mennä, kaupunkiinkin saa mennä hevosen kanssa. Siellä on vaan sit se, että jos hevonen tekee kakat sinne, niin sitä ei katsota kauhean hyvällä. Ja sitten tietenkin pitää olla liikennevarma hevonen. Meillähän pikkutyttönä, kun opetettiin ratsastamaan, niin sanottiin, että sitten kun on tippunut 100 kertaa, niin sitten on niinku hyvä ratsastaja. Oho. Mun pitäisi olla jo aika pro, mä veikkaan, että ihan toi 100 tai 200 ei riitä. Yksi ruo vaan ainoastaan mennyt poikki. Katsotaan, miten Miolta lähtee tää. No niin. 6V, aika hyvä. Tai siis tosi hyvä. Mio hyppääkin. Oi. Tää ratsastus, niin oisko musta siihen? Jos... Ois. Ihan selkeesti. Milläkin on sitä mieltä, että ois? Ois. Joo joo. Kui usein sitä pitäisi sit tehdä, se, jos ei sille ihan niinku jaksaisi niinku niin usein, mutta... No mut ihan hyvä startti aluksi vaikka kertaviikossa. Se, että mä oon ratsastanut 35 vuotta ja mä vieläkin niin opettelen. Niin. Niin tota, tässä riittää opeteltavaa. Mm. Mut selkeesti sulla on niinku skillsejä. Joo. On selkeästi, että pysyy, sulla on hyvä tasapaino, sit sä opit sen rytmiä, sä opit sen kevennyksen niin heti, sit sä saat sen käännettyä, sulla on rohkeutta tehdä asioita.
Joo. Niin ihan selkeä ratsastaja. En hirveästi tiedä niinku poikia tai miehiä, jotka niinku ratsastais, niin onko se, miten tästä puhutaan tästä lajista? No siis varmaan harrastajina on ehkä tyttöjä enemmän, mutta jos sä lähdet kattoon tonne maailman huipulle niin. Ja Suomen huipulle, niin itse asiassa ne onkin miehiä. Siis okay. Suurin osa, valtaosa niistä, jotka oikeasti pärjää ja menestyy niin. Ja tekee tosi mahtavaa hevosuraa niin kuin sekä esteratsastajana että kouluratsastajana, niin tosi paljon miehiä. Sitten myös Marilla on oma kanava. Mikä sen nimi oli? Ihan Mari Valosaari. Joo. Siellä on kaikki oikeastaan videot on lähinnä heppa-aiheisiin. Siellä ei paljon muuta ole. Mä laitan sen Marin kanavan linkin tuohon deskiin, niin voitte sieltä käydä katsomassa. Mutta iso kiitos tästä kokemuksesta. Ei mitään, tämä oli oikeasti hauskaa. Tulit. Pitää joskus tuoda joku muunkin meemitalon tyyppi tänne koittamaan. Joo, me tuomataan kaikille omat hevoset niin. Ja nyt lähdetään vetää tänne mettän rallia. Mä tuun mökkärin pelässä. Niin. Mökkärin pelässä. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte videon. Voit ehdottaa, mitä mun pitäisi tehdä seuraavaksi, niin testaa sitä. Tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut tykkää videosta ja voisit käydä tsekkaamaan myös Marin kanava ja tälleen näin. Kiitos vielä kerran. Kiitos. Perhevalo, Saari.